Nyt se lähti karkuun tuo yksi. Joo, se on... Mä kerron vähän itsestäni, minkälainen tyyppi mä oon. Mä oon täältä Ari Kivikonsta ja täältä Pulkkilasta ja mulla ei ole mitään tekemistä, kun mä oon sairaseläkkeellä, niin mä ostelen näitä leikkikalloja ja sitten mä lenkin siellä yksinäni siellä asunnossa ja kaikenlaisia tietokoneita mulla on ja tuommoisia noin niin. Mut sitä rahaa. Mitä? Sitä rahaa. Sulleko? Niin. Bisnestä. Toi on ihan pöljä toi yksi. Perkele. Sinä YouTubeen pistät videota, jossa minä näen, etkäs maksa siitä. Ei niin saisi tehdä ilman luppaa. No niinpä. Jos mä en kysy luppaa. Hei, siellä joku kuvaa mua. Tästähän tulee interaktiivista juttua tästä. Helmusta muuta. Oliko sulla jotakin asiaa, kun sä No ei ollut. No mistä aiheessa sä teet sitä? En mä tiedä vielä. Oikein. Mä oon tässä niin kauan, kun opettaja tulee valittaa mulle jotain sanomaan, niin mä lähden karkuun. Mä menen tonne, tuo kirjasto oli kiinni, niin mä en päässyt tuonne sisään, niin tuonne lämpimään, niin mä tulin tänne sitten. Eikö ookin? Sillä on 20 astetta miinusta tuolla ulkona, niin se on helvetin paljon pakkasta. Ei se kirjoita, me ollaan koulussa. Ai niin, ollaankin. Mäkin on koulussa. Eikä. Koijat. Hää? Ai vittu. Hei Tommi, kerrotko sä nyt oikeesti? Niin muuten. Ethän tupakista. Mitä? No joo, sinun. Niin Juusankaan joo. Janika. Ai Janika, mutta Tommi sanoi, että sä oot kerännyt meijätkin. No niin. Hei Eetu, haluatte sitä haastaa? Eetu, mitä mieltä sä oot siitä? Sä tupen. Jenni, miksi sä sen mua kuvaa? Mitä mäkin puhuttiin? Joo, täällä on nyt Cyberman kuvailee näitä. Nyt ne lähti Hetkinen. Ne lähti kaikki karkuun. No menköt sitten. Hetkinen. No niin. Se on 10 per sekunti tää näkyy. Jenni oikein kaveri. Niin poika. Haluaisit sinun vaan sua koko ajan? Ei kukaan ei kuvaisi. Mä en jaksa lukea näitä. Pitäisikö mä hakein Rexikin kukin? Elekää hakeko sitä, se ei varmaan tykkää, kun täällä joku heiluu kameran kanssa. Ei mä voi esitellä sitä koulua, jos lähdetään kiertämään täällä. Oikein filmaattinen ihminen siellä. No niin! Yritetty antaa mielipiteet. Ei, no me viikkoa näyttää vaan. No niin, opettajat ei tiedä, että se on täällä. Te voi ottaa. Mutta kun minä nyt... Hei, onko sulla joku vitu aihekin, missä sä teet tätä videota? Aina kertoinen. No niin, mutta se ei vastaa. Kysykää jotain. Saanko mä sen kameran? Hei, sitä massia piti saa siitä, että sä kuvaat. Ai niin, sinähän... 10 per sekunti. No ei, Meidätkään Jenni. Tämä yksi haluaa... no et sä tää vittu ihmiselläkaan YouTubeen pistä videoa. Niin ei se kaljakkaa. Saahankaan pistää sinne YouTubeen näitä, kun mulla on omat sivut siellä. No vittu, siellä ei oo sivuja, vaan käyttäjä. No käyttäjä sitten, sovitaan niin. Hei, mullakin on ole YouTubessa. Mikä tunnus sulla on? No en mä sitä sulle kerro. No kerro nyt vaan. Kerro sä. Kerro sä. Cyberman Show. Mä juntti 1, 2, 3, poikan runko. Niin vaikka puhelinnumero kenties. Ei niitä saa näyttää. Mä vaan piti sanoa, että lennä.
Tietääkö opettajat näyttää? Ei. Ei tiedä. Haittaisiko opettajakin kuvaa? Ajatteko me Ei mä voin lähteä esittämään. Joo, ei. Jennille taas jälki. No minkäs päin? Tuomas! Joo. Kaitsu, mene muualle istustu mun jalan. Nyt taas tulla lähtö. Sieltä tulee opettaja. Sä oot hyvä, kun sä puhut jotta. No niinpä mä oon. No niin, Tuun paras. Helvetti. No voi vitsa. Moi Tuomas! Mikä sun nimi on? Jenni. Jenni. Hei Tuomas, tuohon puhuu hänelle kuvaajalle. Kuvaappas vähän tuota Tuomasta tuossa. Mitä tapahtuu? Täällä kuvataan videota tuonne YouTubeen. Joo, mene pois. Niinkö? Hän aikoo Oho. maksaa meille, että me olemme kuvassa vai mitä? No mennään pois. Perkele. Hei, poista se video! Häh? Poista se video, se ei anna sitä rahaa. Kuka nää oot? Mene pois. Kuka nää oot? Sulla ei ole tänne mitään asiaa. No kuka nää oot? Ei kuulu sulle. Kuka tuo? No niin, sitten ulos. Elää koske saatana. Vittu mikä kusipää.